Esko tässä, moi. Cycle Club Helsinki oli mukana Leijonien menossa ja tarjosi Lions-pyöräilylle veturit ja huoltoauton. Lions-pyöräily on rento 8 osuuteen jaettu satamailinen, jonka reitti starttasi Helsingin Malmilta, Porvooseen ja sieltä Mäntsälään ja lopuksi paluu Helsingin rautatien torille. Tuulenhalkojina matkan alkuosuudella tässä näkyvät CCH-nuoret kisakuskit Arttu ja Aatu. Ja keli oli kyllä täydellinen ja vauhtikin pysyi todella hyvin speksissä eli 20 keskarilla. Osuuksien välissä pidettiin mukavia taukoja. Paikalliset Lionsit huolehtivat tarjoiluista jokaisella taukopaikalla. Menkää vaan, mä voin rullata tästä perinään. Tuolla taustalla näkyy meidän huoltoautoja, sen ratissa vilkuttava Tuomas. Välillä me vaihdettiin hommia, jotta molemmat pääsi myös satulaan. Ja jonkun verran huoltopalveluille oli tarvetta. Pyöräteitä me käytettiin aina, kun se oli tämän kokoiselle porukalle turvallista. Ja autoilijat suhtautu kulkueseen tosi kivasti. Mitä nyt tää yksi päätti kurvata meidän ohi pyörätien kautta? Ois tossa nyt ehkä mahtunut ohitse ajoradallakin niin kuin nää muut. Kuin sujuu? Tulipa sitten korkattua myös tää uusi Kaisan tunneli. Ja lopuksi torilla tavataan. Elikkä loppujuhlaa vietettiin Aleksis Kiven patsaan luona. Tapahtuman organisoinnista iso kiitos Markku Vesikalliolle, joka kohottaa lasia tuossa kuvan oikeassa reunassa kasvot kameraan päin. CCH:sta torilla oli mun ja Tuomaksen lisäksi nuori kuskimme Roope. Kiitokset kaikille.